No niin, aloitetaan lehdistötilaisuus ja annetaan Tapparan valmentajan Sami Hirvosen ensin kommentoida ottelua. Onnittelut Kalpalle voitosta. Se, että kaveri teki meidän kannalta vähän halvasti maaleja tänään, mutta hyvin joukkueen jakso taistella ja yrittää, että se ei vaan tänään ihan riittänyt. Ja sitten Tuomas Tuokkola. Tärkeä voitto meille. Töitä lähdettiin tekemään. Mun mielestä liikuttiin ja oltiin erittäin aggressiivisia ja haastettiin. Ja Tappara puolusti erittäin antaumuksellisesti ja tiedettiin, että tulee tekemään tämä ottelu hankalaksi. Tuohon noin toi Tapparan maalintekotehokkuus vielä, millä teki. Ja nuori herra Ilomäki taisi olla kaikissa maaleissa vielä mukana. Niin oli kentällä näkyvä pelaaja nuoresta jäästä huolimatta, vaikka vastustajan pelaaja onkin, mutta olen erittäin tyytyväinen siihen, että meillä on 4 tappia alla ja se varmasti vähän heijastui myöskin tuossa lopun pelaamisessa, mutta nyt se putki on poikki ja joukkue on tehnyt nöyrästi töitä ja katsonut peilinkin tuossa matkalla ja nyt me saatiin siitä sitten myös se tuloksellinen palkinto, että nyt meidän ei saa henkästä. Meillä on 2 hyvää suoritusta peräkkäin alla. Meillä oli Helsingin syvä suoritus, se ei riittänyt voittamiseen. Tänään mun mielestä me oltiin kumminkin jäällä parempi joukko ja haluttiin ja hallittiin sitä peliä ja saatiin se toinen hyvä suoritus ja matka jatkui ja se on tiistaina Espoossa, niin pyritään taas vaan parantamaan suoritusta. Kiitos.